Moi kaikki! Nyt mä kuvaan videon nimeltään ilmoitusvideo, koska mulla on vähän asiaa teille ja niin edespäin. Ja ensimmäinen on se, että laittakaa niitä kysymyksiä sinne kommentteihin. Ja joo. Eli laittakaa niitä kysymyksiä ja sitten haluaisin myös niitä videoehdotuksia, koska multa alkaa ne vähän loppumaan iteltäni. Ja sori jos täältä kuuluu jotain taustaääniä, koska tuolla nyt naapurin koirat haukkuu. Ja joo. Ja meillä on nyt siis tullut uusi hevonen ja uusi tallilainen. Ja mä näytän ne kohta. Ja joo. Ja nyt ne tulee tuolta. Eli tässä ne nyt on. Ja toi on Marjut. Se on meidän uusi tallinomistaja. Sitten tossa toi hevonen on Hurrikane. Se on Shireori. Ja joo. Eli mä myös opetan kaikkia ratsastuskoululaisia, jotka ei oo siellä tallilla tai no lähellä asu, vaan tulee jostain, niin mä opetan niitä. Mut sitten toi Roosa, eli Sinin äiti, niin se opettaa ihan näitä tallilaisia, jotka asuu siinä lähellä, eli siinä meidän talossa. Ja okei, Sini, annatko sä sen nyt mulle, kun mä voin viedä sen sinne karsinaan? Okei. Eli tää video on tässä. Toivottavasti pidit videosta. Ja moi moi!